Mulla on tässä kaksi pinkkaa lappuja. Täällä on suomalaisia julkimoita. Miksi mä oon tähän suostunut? Ja nyt meidän on sitten aika yhdessä kilvan tässä imitoida heitä. Ja rima ei ole kauhean korkealla. Tehdään niin, että mä vaikka imitoin ensin. Täällä on naishenkilöitä, niin mä imitoin niitä. Eli mä annan sulle pinkkaa. Vanha kunnan, että... Joo, nostat otsalle ja sitten mä aina annan mennä. Sun pitää arvata. Meillä on noin minuutti aikaa. Katsotaan, kuinka monta saadaan. Okei, mä aloitan nyt. Ja tummat silmät. Tää on Paula Koivuniemi. No, omituinen aloitus. Minua sain kissan Venäjän presidentin. Toi on Tarja Halonen. Niin, sisältö edellä. Okei. Okei, tää. Mitä sellainen tää pitää? Sinisakota. Joo, nyt tanssimaan! Vappupi. Tämä on pakko näyttää. 1, 2, 3 ja 1, 2. Ai, joo, Samulin. Joo. Aika rempsee. No, tää on semmoinen niinku... Sä olet siinä. Okei, tää on sit tämmönen. En mä viitti lauanta lausana. No, se on niinku eteerinen nainen tee nummilla. Jotain. Jenni Vartija! Joo, kyllä. Miks tää, mikä toi kyykky asento? En mä tiedä. No, tää voi vielä tätä. Oi ei, kielinainen. Soita vielä niitä soittimia. Plöng, bling. Bling, plong. Täydellinen kielinainen. Okei. Okay. Nyt kun rima on laskettu riittävän alas, niin sä voit pistää... Mä ihmettelin sitä Jenni Vartijan, sitä ihme kyykkyä. No kun mä ajattelin, että se on sellainen vähän niin kuin naispuolinen David Copperfield, joka siellä mummulle junat ja naiset. Okei, mä nostan nyt sulle, meillä on se sama minuutti. Mä sain melkein kaikki, katsotaan mitä sulla käy. Ja tässä on eka. Y-ka-ko. Opeta kakkoseen. Nyt on siellä raksua löytänyt raksun rempan lisäksi rumban rimpsakat reippahat. Jorma! Se oli meillä just viime viikolla. Miksi et sä pelastanut mua heti, kun sä tiesit? No okei, okay. Nyt mennään. Tää muistuttaa mun... Onks tää cheek? Niin, kyllä. Aika nopea. Sä olit ihan, että onks se keekki vai onks se cheek, mutta... Niin. Joo, no niin. Mitä? Wow! Oh Michael, Michael Monroe! Mä oon tehnyt sitä aiemmin, mutta mä en vieläkään tiedä, miten se puhuu. Siksi tää oli... Mä niin toivon, että Jari Sarasvuo tuli sitä. Joo, kyllä. Soini, Timo Soini. Riessä ja Jennin kanssa runoja. Aa, meidän presidentti, se oli Niinistö. Mä oon niin huono. Joo, kiitos. Ei. No, no niin. I know what I'm doing, because the lab was very... Tää oli mennä puoliksi kuollut Kimi Räikkönen, joka jostain syystä kattoo alamista. Kiitos! Tää meni ihanasti. Kiitos.